Murtokalvo on teollisuuden painejärjestelmien kriittinen turvallisuuskomponentti. Tämä kertakäyttöinen tiivis ja huoltovapaa paineenpoistolaite suojaa laitteita ja järjestelmiä ylipaineelta ja alipainelta. Tässä 5 keskeistä seikkaa, jotka on otettava huomioon murtokalvoa valittaessa. Maksimi sallittu käyttöpaine on suurin paine, jonka järjestelmä voi turvallisesti kestää. Murtokalvon murtumispaineen on oltava alle tämän arvon. Jatkuvat paineenvaihtelut voivat heikentää murtokalvoa ajan myötä. Kovera tai kupera kalvotyyppi kestää parhaiten tämän rasituksen. Vastapaine vaikuttaa murtokalvon toimintaan ja rikkoutumispisteeseen. Murtokalvo toimii paineeron avulla, joten vastapainet on otettava huomioon. Vakuumin vaikutus murtokalvoon on huomioitava. Jos painepuolella on vakuumi, kalvo saattaa murtua väärään suuntaan. Tämä voidaan estää valitsemalla vakuumin kestävä kalvo. Murtokalvon on kestettävä prosessin normaalit käyttöolosuhteet. Yleinen suositus on, että käyttö painaa enintään 80% murtokalvon asetuspaineesta. Näiden tekijöiden perusteella voidaan valita sopiva murtokalvo, jotka turvaa laitteet ja henkilöstön.